Terve, minä olen Toni Torppa. Nyt video tästä Ukrainan tilanteesta ja siitä, miten Venäjä on ehdottanut Ukrainalle tämmöisiä rauhan ehtoja. Ja se, mikä mua tässä niin nyt kummastuttaa, on se, että länsimaiden media on niin minun mielestä täysin sivuuttanut nämä ehdot semmoisina, että niihin ei ole juurikaan kiinnitetty millään tavalla huomiota ja ne on työnnetty täysin syrjään semmoisena vaihtoehtona, jota ei tulisi ottaa niin sanotusti huomioon. Ja sitten on vaan niin koko ajan korostettu näitä pakotteita ja sotilaallisen avun antamista tuonne Ukrainaan. Niin tämä on minusta semmoista ihmeellistä, koska nämä ehdot vaikuttaa hyvin samanlaisilta, mitä Neuvostoliitto esitti silloin jatkosodassa Suomelle rauhanehtoina sodan loppumiselle. Ja monethan pitää, että Suomi teki viisaasti silloin, kun Suomi hyväksyi nämä Neuvostoliiton rauhanehdotukset. rauhan ehdotukset. Ja sen ansiosta silloin sota loppui ja tehtiin rauha. Ja Suomi on saanut elää rauhassa sen jälkeen ilman, että Neuvostoliitto tai Venäjä olisi enää hyökännyt Suomeen. Niin se on ihmeellistä, että nämä Ukraina, Venäjän asettamat ehdot Ukrainalle ovat hyvin samanlaiset kuin Neuvostoliiton asettamat ehdot Suomelle, mutta sitten monet kristitytkin vastustaa sitä, että Ukrainan tulisi hyväksyä nämä Venäjän asettamat rauhanehdot. Niitä Niitä ei tarvitse edes harkita, sillä Venäjä on hullu ja tuotani, sillä ei ole mitään oikeutta mennä. Ukraina no ei tietenkään ole mitään oikeutta sotiin. Minäkään en niin kannata sotaa toimia niin missään ja minä tuomitsen Venäjän hyökkäyksen Ukrainaan. Samoin kuin mä tuomitsen kaikki muutkin, että mä en kannata sotaa missään. Mutta se, että tämä sota saataisiin nyt loppumaan, niin minua ihmetyttää se, että Ukraina ei niin valitse tätä samaa rauhantietä, minkä Suomi silloin valitsi 40-luvulla. Ja sitten, että miksi monet kristitytkään ei niin tue sitä, että Ukrainan pitäisi valita tämä rauhantie, jota Venäjä nyt ehdottaa, vaikka siinä joudutaankin antaa tiettyjä myönnytyksiä Venäjälle. Mutta jos se estäisi sodan jatkumisen ja lopettaisi sodan tähän paikkaan, niin miksi ihmeessä monet kristityt ei kannata sitä. Yhdenkin ihmisen kuolema sen takia, että sota vielä jatkuu, on mun mielestä liikaa. Eikä ole niin hyväksyttävää. Siksi niin tämmöinen rauhan solmiminen olisi aina se kaiken A ja O, mihin tulisi pyrkiä. Vaikka se sitten ottaisi vähän, niin kuin, että joutuisi antaa jotakin myönnytyksiä supervalalle, joka on tuossa vieressä, niin se on vain tätä realiteettia ja todellisuutta, missä me eletään. Venäjä on supervalta ja silloin pienempiä maita naapurina ja tietyllä tavalla näiden pienimpien maiden täytyy ottaa tämä realiteetti huomioon. No niin, katsotaanpa näitä muutamia digoja, mitä mulla on tästä aiheesta näyttää. Eli mä oon otsikoonnut tämän tällä, että miksi Ukrainalle ei kelpaa rauhanehdot, jotka kelpaisivat Suomelle. Sitten Kremlin ehdot sodan loppumiselle, tämän Ukrainan sodan loppumiselle. Eli Kremlin tiedottaja Dimitri Beskov kertoi maanantaina, millä ehdolla Venäjä on valmis lopettamaan sodan Ukrainassa välittömästi. kertoo muun muassa uutistoimi Reuters. Ehdot ovat lyhyesti nämä. Ukraina lopettaa sotatoimet, muuttaa perustuslakia niin, että maa pysyy neutraalina, tunnustaa Donetskin ja Luhanskin kansantasavallat itsenäisiksi valtioiksi, tunnustaa Krimin kuuluvan Venäjälle, ja tässä on sitten tämä linkki, mistä tämä uutinen on. No joo, tässä on nämä Ukraina, eikö siis Venäjän Kremlin asettamat rauhan ehdot Ukrainalle. No joo, no nämä on justiinsa ne, joita tämä länsimainen media ei ole juuri halunnut huomioida, eikä ole sillä noteerannut näitä, vaan on sillä että on jo näitä Venäjä ehdottaa, mutta ei näitä sillä niin sanotusti tule huomioon, että nämä on mielivaltaisia ja semmoisia. Mutta itse asiassa, jos me tarkastellaan näitä, niin nämä on hyvin paljon samantyyppiset rauhanehdot, mitä Neuvostoliitto asetti silloin jatkosodassa Suomelle. Ja itse asiassa nämä voi olla jopa hieman löysemmät ehdot hieman eka katsotaan tätä jatkosotaa nytten. Jatkosota käytiin Suomen rintamalla saman aikaan, kun Saksa toteutti operaatio Barbarossa nimellä tunnettua laajaa hyökkäystä Neuvostoliittoon vuosien 1941 44 välillä. Suomen rintama oli jaettu saksalaisten ja suomalaisten joukkojen kesken siten, että suomalaiset olivat vastuussa eteläisestä rintamasta ja saksalaiset Lapin rintamasta. Suomi ei ollut lain mukaan Saksan liittolainen, sillä mitään liittosopimusta ei ollut. Sen sijaan käytännössä Suomi oli Saksan liittolainen, koska se antoi alueitaan Saksan käyttöön, alisti joukkojaan Saksalle, sai aseapua Saksalta ja soti Saksan kanssa. Eli Suomella ei ollut jatkosodassa semmoista niin laillista liittosopimusta Saksan kanssa, mutta sitten kumminkin Suomi käytännössä oli Saksan liittolainen, koska Suomi antoi omia alueitaan niin natsi-Saksan armeijan käyttöön ja sitten myös soti. Natsi-Saksan kanssa Venäjä Neuvostoliittoa vastaan ja sai aseapua Saksaltaan. Kun Suomen saapui tieto Saksan hyökkäyksen alkamisesta, Suomen merivoimat aloittivat välittömästi operaatio kilpapurjehduksen eli joukkojen siirrot demilitarisoidulle Ahvenanmaalle. Neuvostoliiton lentokoneet tekivät sodan ensimmäisen ilmahyökkäyksen suomalaisia vastaan hyökättyään tähän operaation osallistuneita sota-aluksia sekä rannikko, linnakkeita vastaan. Toisin sanoen Saksa, natsi Saksa aloitti silloin tuon jatkosodan neuvostoliitto, tietyllä tavalla se provosoi sitten neuvostoliiton hyökkäämään tätä heidän operaatiotaan vastaan, jossa Suomikin oli sitten tuolla tietyllä tavalla mukana. Tämä Natsit oli niin provosoimassa ja niin aloittamassa tätä jatkosotaa, johon Suomikin sitten ikävä kyllä joutui vähän niin pakosta liittyä mukaan. Sitten Adolf Hitler julisti... 28. vuonna 1941 radioissa puheessaan Suomen taistelevan yhdessä Saksan kanssa. Suomi ilmoitti pysymänsä ulkopoliittisesti puolueettomana, mutta Hitlerin puhe oli maan johdolle kiusallinen, sillä se viestitti maailmanlaajuisesti Suomen olevan liittoutunut Saksan kanssa Neuvostoliittoa vastaan aloitetussa sodassa. Yleinen mielipide Suomessa otti kuitenkin Hitlerin puheen vastaan helpotuksena tukalassa tilanteessa. Hitler oli armeijoinen murtanut Toistaiseksi kaiken vastarinnan Suomi sai nyt hyvityksen. Jaha. Nämä toimet saivat osaltaan Neuvostoliiton aloittamaan sotatoimit myös Suomea vastaan, koska se katsoi Suomen sallivan alueensa käytön hyökkäyksen itseään vastaan. Eli nuo Saksan toimet niin sai Neuvostoliiton aloittamaan sitten niin sotatoimit myös Suomea vastaan, koska Suomi antoi niin natseille oman maansa käyttöön, kun natsit halusivat niin hyökätä Neuvostoliittoa vastaan. Niin, tämä on Wikipediasta semmoista artikkelista kuin jatkosota, mutta tässä on samanlaisia ulottuvuuksia mun mielessä, kun vähän nyt on tuossa Venäjä-Ukraina-tilanteessa, vaikka NATO nyt ei tietenkään ole mikään natsisaksaan verrattavissa oleva järjestö. Mutta tietyllä tavalla Ukraina nyt on joutunut antamaan niinkö tälle NATOon laajenemiselle omia maitansa käyttöön. Ja siis kun pointtihan on siinä, että missä valossa Venäjä näkee Naton, ei se, missä valossa me länsimaiset niin ymmärretään NATO. Koska se ratkaisee, missä valossa Venäjä näkee Naton Ja jos Venäjä näkee Naton, vihollisena ja sitten semmoisena tietynlaisena, että siellä olisi uusnatseja ja kaikkia tommosia, niin Venäjä kokee sen silloin niin pahassa valossa, eikä voi hyväksyä, että tämä tuota, niin NATO laajenee sen tietylle, tietylle tärkeälle strategiselle alueelle. Ja Venäjän historiahan jo ihan niin muutaman vuosikymmenen takaa kertoo, että heitä kohtaan on natsit hyökännyt ja suomalaisten se pitäisi hyvin muistaa tämä historia. Että tässä sinä, myössä nimessä ole mitään kovin erikoista ja uutta, mitä tulla Ukrainassa nyt tapahtuu. Se, että Venäjä reagoi siihen on voimakkaasti tuohon Naton laajentumiseen, laajentumiseen ja heidän tärkeille rajoilleensa pyrkimiseen. No joo, Neuvostoliitto sitten tosiaan asetti tuon jatkosodan lopussa Suomelle semmoisia rauhan ehtoja. Ja kun tämä Neuvostoliitto on niin kuin suostunut solmimaan heti lopullista rauhaa, vaan ja Moskovassa allekirjoitettiin niin kuin välirauha seuraavillaisilla ehdoilla. Mikä Suomen tuli luovuttaa Neuvostoliiton talvisodassa menetettyjen alueiden lisäksi Petsamo, Petsamon ja joutui vuokaraamaan Porkkalan 50 vuodeksi ja takaamaan sinne Neuvostoliiton sotilaille vapaan pääsyn Suomen alueiden kautta. Natsi-Saksan joukot oli karkotettava maasta ja saksalaisten omaisuus luovutettava liittoutuneelle. Suomen oli supistettava armeensa vahvuus 42 000 mieheen. Sotakorvauksia tuli maksaa 300 miljoonaa Yhdysvaltain dollaria kuudessa vuodessa ja korvata kaikki luvaa luovutetulta alueelta viety ja hävitetty omaisuus. Neuvostoliiton vastaiset ja fasistiset järjestöt piti lakkauttaa pysyvästi. Sotarikolliset piti tuomita. Eli tässä oli silloin niin neuvostoliiton rauhanehdot Suomelle. Ja jos me nyt katsotaan näitä ehtoja, niin nämä on hyvin samanlaiset kuin se, mitä Venäjä on antanut Ukrainalle. Kun neuvottelussa Venäjän rauhanehtoina Ukrainalle on niin ulkopoliittinen puolueettomuus, aseista riisunta, eli NATOn joukot pois maasta – ja sitten Ukrainan denatsifikaatio, eli hallinnon puhdistaminen uusnatseista. No joo, eli Suomi halu Eikö Neuvostoliitto halusi silloin, että Suomesta niin saksalaiset natsit pois, ja sitten että piti, fasistiset järjestöt piti puhdistaa niin kuin Suomen hallituksesta tai tuolta kaikista järjestöistä. Niin nyt Venäjällä on hyvin samanlaisia ehtoja, eli niin uusnat siis pitää puhdistaa Ukrainan hallin, tuolta, niin kuin hallinnosta ja sitten tuommoinen joku niin pois maasta, samalla kuin sitten Neuvostoliitolla oli, että saksalaiset pois maasta. Niin hyvin samanlaisia ehtoja. Ja venäjän kielen aseman turvaaminen, ja lisäksi Venäjä on vaatinut että Ukraina tunnu, tunnustamaan krimin osaksi Venäjää, samaan Suomi joutui tuota, niin luovuttamaan tiettyjä maa-alueita Neuvostoliitolle, niin samaan Ukraina joutuisi luovuttamaan tiettyjä maa-alueita Venäjälle, esim. Mutta se Krimihän on jo siis sillain, suurin piirtein täysin venäläinen, siinä ei ole suurin piirtein mitään uutta, tähän nykyiseen tilanteeseen. Että nämä, se pointti mulla on siinä, että nämä ehdot, mitä Venäjä ehdottaa Ukrainalle, on laadultaan hyvin vastaavat, mitä Neuvostoliitto asetti Suomelle jatkosodassa. Suomi hyväksyi nämä Neuvostoliiton asettamat ehdot, ja sitä on pidetty viisaana tekona, joka toi rauhan. Niin se, mikä on minusta nyt ihmeellistä, on se, että nekin monet, jotka pitää, että Suomen niin kuin isät silloin teki viisaan päätöksen, jotka hyväksyivät tämän Neuvostoliiton antaman niin rauhanehdotuksen, että se oli viisas päätös, niin ne kumminkin sitten vastustaa tätä Venäjän ehdottamaa rauhanehdotusta Ukrainalle, eivätkä niin sillä lailla, sano julkisesti, että joo, että Ukrainen tulisi ehdottomasti hyväksyä tuo rauhan ehdotus, että se lopettaisi sodan siihen paikkaan ja sitten tuota, niin Ukraina, Ukraina voisi niin elää rauhassa. No sitten joku perustelee, että no Putinin ei voi luottaa, että Putin on semmoinen hirmuhallitsija ja diktaattori, että ei ole mitään luottamista. Mutta kannattaa nyt muistaa, että Suomi teki silloin niin tuon rauhansopimuksen Neuvostoliiton kanssa, jonka johdossa oli Josef Stalin, joka murhautti kymmeniä miljoonia oman maansa kansalaisia. Ja Stalinin se vasta diktaattori oli ja epäluotettava henkilö. Mutta siitä huolimatta tuo Suomen toiminta ja tuo puolueettoman maan aseman ottaminen sotilaallisesti ja sitten Su Suomi... Niin Suomelle passasin ne Neuvostoliiton asettamat rauhanehdot, ehdot, niin siitä huolimatta se esti Neuvostoliiton enää hyökkäämästä Suomeen. Eli mun mielestä tämä on tämmöistä todistusaineistoa nyt sen puolesta, että jos Ukrainakin hyväksyisi nämä Venäjän asettamat rauhanehdot, niin se toisi rauhan tuonne Ukrainaan. Tämä on tämmöistä historiallista todistusaineistoa sen puolesta, ja tämä on täältä meidän omasta kotimaasta Suomesta tämä todistusaineisto. Tämä kannattaisi mun mielestä nyt ottaa huomioon tässä asiassa. No joo, mutta tämä Ukrainan presidentti Zelenskai niin ajaa mun mielestä täysin toisenlaista tietä kuin nyt Suomen isät silloin, kun ne sopii rauhan Neuvostoliiton kanssa. Ja tämä Zelenskai on juuri sanonut näille NATO-johtajille etäyhteydellä, puhutussa puheessa, että Ukrainalle on annettava sotilas, tai Ukrainalle annettavalle sotilasavulle ei pitäisi asettaa rajoja, koska Venäjä myös käyttää koko omaa arsenaaliaan Ukrainaa vastaan. Toisin sanoen, Selenskain tässä niin sanoo sen, että NATO, NATO pitäisi niin auttaa Ukrainaa rajattomasti – ja sehän tarkoittaa siis sitä, että jos NATO suostuisi tähän ja auttaisi Ukrainaa rajattomasti, että todennäköisesti kolmas maailmansota syttyisi. Koska silloin kun NATO ei asettaisi rajoja heidän aseelliselle avulleen, niin silloinhan he antaisivat hävittäjiä ja kaikenlaisia kalustoa sinne apuun. Ja ehkä jopa ARPIES osallistuu itsekin tähän sotaan. Niin johdonmukaisesti sitähän seuraisi kolmas maailmansota silloin, koska silloin NATO ei olisi enää niin epäsuorasti, vaan suurin piirtein suorasti sodassa Venäjää vastaan. Selenskain niin oikeastaan, Selenskaille ei passaa se, mikä passasi Suomen isille, vaan hän haluaa laajentaa tätä sotaa. Hän ei voi olla niin sokea, että ei hän näe, näkisi sitä, mihin tämä johtaisi, jos NATO ei asettaisi enää rajoja sotilaallisen avulle Venäjää vastaan. Se eskaloituu ja laajeni tämä sotakonflikti, ja silloin seurauksena olisi todennäköisesti kolmas maailmansota. Ja tällä on täysin erilainen niin näkemys tällä Zelenskällä, josta on tehty niin tämmöinen demokratian sankari nyt länsimaissa. Sankarihahmo, joka kumminkin minun mielestä selkeästi ajaa tätä tilannetta koko ajan pahempaan suuntaan ja kohti kolmatta maailmansotaa, vaikka hänelle on tarjottu samanlaista mahdollisuutta rauhaa, minkä Neuvostoliitto tarjosi silloin aikoinaan Suomelle ja jonka Suomi hyväksyi. Mutta se ei näytä passaavan tälle Ukrainan presidentille. Rauhantie. Ja tämä Zelenska on paljastunut todella epädemokraattiseksi henkilöksi. Kun Fox Newsin uutisankuri Tucker Carlson käsitteli niin 22. päivä tätä kuuta julkaistulla videolla Ukrainan presidentin Volodymyr Zelenskyyn liittyvää hirmuvaltiutta, korruptiota ja valheita, niin tämä pieni diktaattorin alku kielsi viime viikon loppuna kaikkiaan 11 oppositipuolueen toiminnan kokonaan Ukrainassa. Parlamentin suurin oppositipuolue opposition Platform for Life, jolla on 43 paikkaa Ukrainan parlamentissa, joutuu myös tylysti muiden kaukana, muiden mukana toimintakieltoon. Selenskai on myös allekirjoittanut määräyksen, jolla hän yhdisti kaikki kansalliset TV-kanavat yhdeksi uutisalustaksi. Ja sitten hän lopetti niin kuin häntä kritisoivat kanavat, jota hän kontrolloi tietenkin nyt itse, yks, itse valteena. Hän kuvailee tätä diktatuurian yhdistetyksi tiedotuspolitiikaksi. Eli tämä Selensky niin toimii täysin diktaattorimaisin otteen tuolla Ukrainassa. Hän on hiljentänyt täysin opposition, ottanut median täysin oman haltuunsa ja sieltä on kritiikki hiljennetty, että vain hänen mukaisensa uutisointi ja tietynlainen propaganda nyt tulee ihmisille tiedoksi Ukrainassa. Eli tässä mielessä tämä Zelenskain toiminta ei eroa mitenkään Venäjän toimista. Venäjälläkin on hyvin tämmöinen tietynlainen diktatuuri, jossa vaan tuodaan yhdenlaista näkökulmaa ihmisille esille. Mutta ei Ukraina sen parempi ole. Ja sitten tämmöisellä Petri Paavolan YouTube-kanavalla on tämmöinen video, kun toisenlainen totuus Ukrainan presidentti Volodymyr Zelenskaista, jonka mä suosittelen katsomaan. Se löytyy tuolta osoitteesta. Ja tässä tuodaan sitten esille se, ulottuvuus niin ihan tämmöisestä valtamedian lähteistä, uutislähteistäkin, että miten tuolla Ukrainan, Ukrainan niin hallinnossa on tosiaankin uusnatseja. Että se, että Venäjä pyytää, että Ukrainan hallinto pitää niin puhdistaa uusnatseista, ei ole mikään mielivaltainen pyyntö, vaan se pyyntö perustuu tosi asioihin, se, joka on voitu todentaa, ja mikä tämä, nämä valtamedian omat artikkelitkin on niin kuin, ennen kuin tämä sota alkoi, niin Tuoneet esille, että siellä on olemassa tuommoisia niin uusnatsisia järjestöjä tuolla Ukrainassa. Ja siihen niin Venäjä pyytää, että Ukrainan presidentti toimisi sen puolesta, mutta Zelenskällä ei näytä olla halua niin sen mukaisen toimintaan. Ikävä kyllä. No sitten tästä Suomen NATO-äänestyksestä vielä yksi näkökulma, kun tämmöinen valtiotieteiden tohtori Jukka Tarkka. Niin totesi hiljattain, että tasavallan presidentti Saulin Niinistö näyttää sanoneen, että jos nyt vielä kävisi niin, että eduskuntapuolueet saavuttaisivat yksimielisyyden NATO-jäsenyys ja niin ei se mitään. Sen päätöksen pätevyys pitäisi ehkä todentaa vielä jonkinlaisella varsinaisen totuuden osoittavalla supertutkimuksella todellisesta kansalaismielipiteestä. Sitten tässä todetaan tässä lehdessä, että Tarkka kertoo olevansa tottunut ajattelemaan, että eduskunta on Suomen ylin päätöksiä tekevä instituutio. Ja sitten taas Tarkka sanoo, että ajatus siitä, että jossakin olisi sen lisäksi joku yliviisautta edustava taho, joka voisi päivän pääteksi ilmaista, mikä ihan oikeasti on aikuisten totta. Niin, niin. Tässä tämä tarkka niin kuin kritisoi sitä, että että tuota, niin Sauli Niinistölle ei näytä riittävän se, että eduskunta tulisi yksimielisyyteen Suomen NATO-jäsenyydestä, vaan että Niinistö ehdottaa sitä, että sen eduskunnan mielipiteen jälkeenkin pitäisi vielä tehdä niin sanottu kansanäänestys ja kysyä kansan mielipidettä. Niin tämä tarkka siihen niin sitä niin kuin kritisoi, että pitäisi niin kuin jonkun varsinaisen totuuden osoittavalla supertutkimuksella todellisesta kansalaismielipiteestä. Ja tämä kansanäänestys olisi sitten tämmöinen yliviisautta edustava taho, joka voisi päivän päätteeksi ilmaista, mikä on ihan a oikeasti on aikuisten totta. Mutta mun mielestä tässä on tämmöistä tietynlaista, mitenhän se nyt sanoisi, tietynlaista semmoista harhaanjohtamista tässä Tarkan lausunnossa, koska Tarkka nyt yrittää selvästi sanoa, että se pitää riittää se eduskunnan mielipide eikä kansan, niin kansan mielipiteitä tarvitse kysyä niin kansan äänestyksellä. Sitähän tarkkaan yrittää tässä sanoa. Mutta sitten kun se käyttää noita sanoja tuolla, että totta, aikuisten totta, mutta kun ei ole kyse mistään totuudesta, että onko totta, onko se niin kuin, tuleeko Suomen liittyen NATO, vaan eikö tule, että onko se niin joku totuuskysymys, joka tulisi jollakin viisaalla kansan mielipiteellä löytää, kun ei siitä ole kysymys. Kysymys on siitä, että mikä on Suomen kansan enemmistön tahto. Eli on kyse laadullisesti eri asiasta kuin mitä Tarkka tuossa niin antaa ymmärtää, kun Tarkka puhuu totuudesta, vaikka on minun mielestä kyse tahdosta. Mikä on kansan enemmistön tahto? niin Siksi jos me halutaan tietää, että mikä on koko Suomen kansan niin isossa kuvassa tahto, NATO-jäsenyyden suhteen, niin silloin se pitäisi kysyä tietenkin kansan äänestyksellä kansalta. Ja sitten kun ei nämä eduskunnan kansan ole, ei eduskuntavaaleissa niin Suomen kansa, monet ei osallistunut äänestykseen silloin, kun näitä kansan edustajia, edustajia valittiin. Ja sitten me tiedetään, että tuommoinen niin valta myös korruptoi tietyllä tavalla ja rupeaa niin sitomaan ihmisten mielipiteitä sillä eduskunnassa, kun nämä edustajat tekee mielipiteitä, että ne ei välttämättä olekaan enää niin semmoisia, mitä ne oli silloin, kun ne ei vielä ollut edustajia. Ja Siksi, että tämä NATO-jäsenyys on mikin niin merkittävä asia Suomelle, että koska Venäjä on sanonut, että se todennäköisesti toimii sotilaallisesti Suomea vastaan, jos Suomi yrittää liittyä NATOon. Se on monta kertaa Venäjä varoittanut siitä. Ja siksi, koska on kyse näin tärkeästä ja merkityksellisestä asiasta, niin silloin siihen pitäisi ehdottomasti kysyä koko maan niin mielipide. Ja silloin kansanäänestystyö on niin totuuden siitä, mikä isossa kuvassa on koko Suomen kansan tahto NATO-jäsenyyden kannalta. Se ei ole mikä semmoinen totuus, että onko se hyvä vai huono asia liittyen NATOon, vaan se on totuus siitä, mitä suomalaiset enemmistö haluaa. Niin siinä mielessä tämä kansanäänestys niin minun mielestä olisi ehdoton vaatimus NATO-jäsenyydelle. Ja minua ihmetyttää, että tämmöiset niin todella korkea-arvoiset miehet, niin kuin tämä Jukka Tarkka, tohtorismiehiä, niin käyttää tämmöistä puhetta julkisuudessa, jolla tietyllä tavalla yritetään niinkö vaikuttaa ihmisten niinkö mielipiteeseen ja siihen, että tuon eduskunnan mielipiteen nyt tulisi vaan sitten riittää. No joo, tässä oli tämä jakso tällä kertaa.